Moikka! Mulla on Syystuli Knits, mä oon Katarina ja mun vieressä on vaimoni. Aino. Moikka! Ja me ajateltiin kuulla tänään tällainen jatko-osa vähän siihen mun lankapaasausavautumiseen. Tälleen tosi extempore, täällä on ihan hirveän kuuma. Sulla on sun itse neuloma, siis ompelema mekko päällä. Onko sitä näkynyt aikaisemmin? Ehkä ei. Ja mulla on Kaarama Janssin tweedlangasta tehty hiljatee. Ja tän on suunnitellut Kaarama Janssin tämä Tiina. Mikäs hänen sukunimensä on? Mulla tuli ihan totaalinen blackout. Hautamäki. Tiina Hautamäki, joka tosiaan värinnyt näitä lankoja. Niin hiljatee. Ensimmäinen villainen kesäpaitani tein viime kesänä. Aino oli kerännyt tänne tämmösen kestokastillisen lankoja, mitä sä kävit aikaisemmin läpi. Mulla on lankoja semmosessa isossa pahvilaatikossa, missä on tullut joku talvitakki joskus jostakin postimyynnistä. Ja sit mulla on, onkohan mulla 4 semmoista muovilaatikkoa ja 2 semmoista hatturasiaa. Niin ne mä oon käynyt läpi jo. Ja sit mulla on tässä nyt vielä 1 iso laatikko käymättä läpi. Ja mä ajattelin ottaa teidät mukaan tähän katselemaan näitä juttuja. Ja mä annan puheenvuoron aina sulle. Sano, jos mä oon hirveän innoissani, niin mä saatan olla liian innoissani, niin mä annan puheenvuoron sulle ja sä saat kertoa asioista. Mitäs sulla on siellä? Täällä on niinku tuoksuu lanka, tai siis sellainen niinku ihana... Miten se sanotaan? Lammas. Mä tähän aluksi tyhjensin siitä päältä tämmösiä, no me ollaan molemmat näitä hamstrattu, valkoisia lankoja värjäykseen, mutta me ei ollut vielä saatu sitä värjäyshommaa autettua. Mutta näitä on aika paljon. Saanko tätä vähän lähemmäs? Saanko tätä enää yhtään lähemmäs? Ehkä ei. Mä käännän pikkasen toinen, koska mun naamaa ei tarvita. Tai mä en tiedä, onko sitä... Niin, sit täällä on Pirtin kehräämön tämmöstä ekolankaa, kierrätyslankaa. Niitä on useampi, kun niistä mä oon aloittanut tällaista neuletakkia. Se on ihanaa. Ei mitään ohjetta, mutta se on vähän jäänyt kesken, koska hihat kyllästyttää. Tämä ei ole vasta aloitettu ja toinen on kokonaan tekemättä. Tämä muistuttaa vähän sitä norolankaa, kun tässä on tämmöistä... Ei te nyt ole... Onko tämä tweed-lankaa? Mutta on vähän ei, se on kierrätyslankaa. Joo. Niin, 30% kierrätettyä villaa ja 70% uutta suomalaista villaa. Kierrätetty villa on peräisin Suomessa kerätyistä villaisista poistotekstiileistä. Nyt tässä on sit monenvärisiä seassa ja sit se on värjätty. Niin tää on tosi samanvärinen kuin se, mistä mä tein sen noropaidan. Mutta on paljon karheampaa. Niitä on karheampaa, joo. Ja mä aloitin tän ennen mohair-innostusta, niin nyt mä oon miettinyt, että olisi pitänyt laittaa tähän joku mohair sekaan. Että se olisi ehkä vähän pehmentänyt tätä tuntumaa. Joo. Mutta en mä tiedä, mä tykkään tästä kyllä nyt ihan näinkin, mutta en mä silti oikein nyt tiedä, mitä mä teen tällä. Tää ei kauheasti nyt huvita mua tää homma. Voi olla, että talvella olisi parempi. En mä tiedä. Joo. En mä tiedä, tää on ollut vähän tämmönen laatikko, missä on tämmöset epämääräiset projektit. Just kiva. Musta on tosi ihanaa nähdä. Siis mä olin ihan liian innoissani tästä nyt äsken. Mut siis niin liian innoissani tästä kaikesta, että mä näen näitä juttuja, mitä aina täällä on. Mä muistan tän langan ja mä ostan tätä samaa vähän semmosen vihreän sävyys, niin mä tykkäsin tästä väristä kans. Ja tää on, mä en tiedä mitä tää meinaa, että tää on niinku 150 Tex X3 ja tässä on noin 220 metriä 100 grammassa. Mut tää on vähän karheet, mut musta on jotenkin kivaa. Ja. Niin mitäs se menee takaisin laatikkoonko? No joo,
Se nyt on tässä kasassa sen aikaa. Mitäs mitä sä teet näille valkoisille? No nekin menee takaisin laatikkoon odottamaan. Niin, mullakin on semmonen laatikko, missä on semmosia odottaa värjäystä. Mä oon lankavan näitä sulava, sujuva, sopiva. Mitä niitä on niitä? Tää on Karnaluksista. Eikö tää semmoista megauhutta? Tai 800 metriä 100 grammassa. Joo. Ne menee takas sinne, okei. Okay. Sitten täällä on tämmönen... tässä on mun itse kerättyä lankaa, josta en nyt sitten edes tarkemmin muista. Niin tästä toi tulos semmonen virkataan 2 6-kulmaisesta palasta ja sitten ne yhdistetään, niin sitten se tulee takki jotenkin tähän tapaan. Mutta no mulla on tehtynä niitä 2. Mutta sitten se lanka loppui ja sit mä en jaksanut kehrätä sitä enempää. Mitä sä teet niille? En mä tiedä. Tääkään ei mua kyllä nyt yhtään inspiroi. Musta se on mahtavaa, että sä sanot se ääneen ja oot silleen, että ei tarvitsekaan inspiroida, jos ei vaan huvita. Niin. Niin sit mä en tiedä, pitäisikö mun purkaa nää. Kun sit kuitenkin näissä on niin vähän lankaa, että sit ei saa. No ehkä sit sais huivin, mut sekään ei mua nyt. Ei kiinnosta. Okay. Niin ehkä nää saa odottaa tällainen parempaa aikaa. Että jos mä haluan joskus jatkaa tätä tai purkaa ja käyttää sen langan johonkin muuhun tai niin kehrätä lisää tätä, koska mulla on noita merinoja on vielä. Kun tää on tämmöstä vähän moniväristä, niin se ei oo ihan niin tarkkaa, että mitä kuituja mä siihen laitan. Joo. Meneekö se siis takas laatikkoon, sit kun laatikko on tyhjä? Joo. Sitten täällä on tämmönen mun ihan alkuaikojen kehräilyistä. Mä oon tehnyt huivin. Mut sit mä kuitenkin vissiin ajattelin, että se on liian pieni. Mä päättelin sen, mä aloitin sen siis täältä alakulmasta ja tein tällä suunnassa tänne. Ja niin, en mä tiedä mitä mä oon ajatellut. Ehkä se kaipaisi jonkun reunan ja se on kyllä tosi kutittava. Siinä on jotain ruskeeta. Harmaata suomalaista lampaavillaa ja sarisilkkikuitua. Joo. Se on aika tumma. Niin on. Mut mä tykkäsin tosta, että siellä näkyy vähän tommoista keltaista ja tommoista värikästä. Totta. Joo. Ja sitä mä tein sit, kun mä ajattelin, että mun pitäisi jatkaa sitä, niin mä tein sitä yhden vyyhdin vastaavaa, mutta tässä on vielä enemmän sitä sarisilkkiä. Ja sitten tää oli mun jo edistyneempää kehräystä, niin tää on paljon pehmeämpi kuin toi. Siis vaikuttaako pehmeyteenkin se kehräys jälkeen? Tai siis... Joo, toi on luultavasti tiukempaa. Niin sit on karheampaa. Niin. Sitten siinä on myös saattaa olla eri villaa, se harmaa. Ja sitten tässä on sitä sarisilkkiä enemmän. Niin sit niin tulee kaikki tämmönen. Okei. Okay. No onpa siistiä. Joo. No... Mikä on hänen tuomionsa? Ehkä sekin saa nyt jäädä odottamaan. Voi olla, että sä innostut ja mitä jos sä kirjoit tähän jotain vaaleampaa, jotain näistä väreistä, jotakin kukkia tähän tai... Niin, sitä voisi tällä jatkaa. Koska mä en oikein tiedä mitenkään sitä jatkaisi. Koska mä en jaksais kyllä poimia tästä reunasta silmukoita niin. Tai purkaa sitä ja poimia ne ja jatkaa. En mä tiedä. Virkkaa siihen ylemmäs. Siitä tulee liian tönkköpaksua. Okei. Mumma. Joo, okei. Tää on niin paksua lankaa. Joo. Mutta sitten saa mennä takaisin odottamaan. Selvä. Sitten oli tämmönen huivihomma. Ihana. Tää näyttää tosi kivalta. Ja tässä ihan on sairaan hieno pitsi. Mutta tässä on tämmönen tää yläreuna. Niin se on liian kireä. En tiedä näkyykö se tossa kuvassa, mutta se ei asetu.
sit se menee ihan lyttyntä. Niin, ei. Onko se liian tiukasti päätelty? Ei, kun aloitettu. Aloitettu liian tiukasti? Joo, tai siis, niin. Ei kun hetkinen, se on toi reunat on aina. Kun tää menee sivusta sivuun, niin sit tää reuna jotenkin kiristää. Mitä lankaa tää on ja mikä malli tää on? En sitten muista kumpaakaan. Luultavasti se ei ole mikään malli sen kummemmin, vaan mä oon sen pitsin vaan ottanut just sen pitsimallin. Hei, minä sain idean. Anteeksi vain. Okei, tiedätkö talvella ihmiset laittaa semmosia löyhästi silleen, tiedättekö te silleen, okei, tää nyt ei ollut yhtään aseteltu silleen nätisti, mutta kun ihmiset... Mitä, onks karhea? On. Okei, niin laittaa silleen löyhästi semmosen huivin tolleen niinku hupuksi, niin tähän voisi olla sellainen, kun tässä on vähän tämmöstä niinku kaarevuutta tässä. Niin. Hei, kommentoikaa, mitä te tekisitte, vai saaks mä pyytää tällaista asiaa? Joo, koska sekin on, kun mä sain sen valmiiksi, niin sit mä ärsytti niin paljon se, että se on jäänyt. No ymmärrän. Mä kastelin sen kyllä silloin ja sillain, mutta... joo. Niin tää kiristää. Mä en muista edes mitäköhän lankaa mulla on siinä ollut. Tää on aika karheita. Olisiko Isakerin spinniä ja... Voisiko tää olla joku... Onkohan siinä spinnissä tämmöstä väriä? Miten mulla on semmonen muistikuva, että olisi siitä? Onko siinä kaksi lankaa yhtä aikaa? On. Tää toinen voisi olla jotakin silkki. Sitä... Olisiko se olla sitä Ito-kinu semmoisella rullalla olevaa? Mutta aika karheeta. Niin on. Se Isakerin spinni, niin se on villaa. Okei. Yksisäikeinen, ohkainen villalanka. Mikä on tuomio? Luultavasti tämä menee purettavaksi. Nyt mä oon antanut sen uuhia tuolla niin kauan, että nyt mä ehkä raskin purkaa sen. Sääli, koska se on niin hieno se pitsi siinä. Pystyisikö sitä ei pysty mitenkään purkaa tästä reunasta? Ei, koska se on tehty sillä lailla, että se on aloitettu tästä ja sitten se on tehty sillä lailla tälleen kaarvasti. Niin, että se menee koko tän molemmat reunat. Että pitäisi purkaa ne kaikki reunat. Voisiko se tehdä joku steekkauksen? Silleen, että se niinku... En mä jaksa. Helpompi purkaa reunasta. Okei. Tämmönen lisää tämmöisiä huivihommia. Tässä on kans mun itse kerätty lanka. Ihanan värinen. Siis hienon värinen. En tiedä toistuuko tässä yhtään, mutta tämmönen sävy. Tää on tämmönen jotenkin vähän outo liru ja hassun muotoinen. Kyllä on niinku tämmönen. Teekö siinä tupsunkin jo? Niin joo. Sitten tämmöstä reunaa tommoista ding ding ding. Joo. Mut tääkin on ollut, että ei. En käytä. Niitä on jäänyt tänne. Siis mä en oo kuitenkaan jaksanut purkaa sitä. Mut ehkä sekin menee purettavaksi. Ja tässä on myös yksi. Mä en oikein tiedä mikä tässä on ollut vikana. Tässä ei musta ole Tosi hieno. Tässä jotenkin, tässä päässä, niin mä tein lisäyksiä vähän jotenkin liikaa lopuksi, niin sit se on vähän tommonen ihan lerppana. Okei. Mut siis tähän näyttää ihan valmiilta. Tää näyttää tosi laadukkaalta langalta siis niin kuin... Mä oon tätä käyttänytkin jopa, mutta sit se alkaa ärsyttää mua toi pääty. Onko siitä lähtenyt purkaantua jotenkin? Joo. Muistatko tähän jotain mallia? Ei oo mallia. Omasta päästä? Joo. Tää on hieno. Muistatko mitä lankaa tää on? Tää on tosi ihanaa, tosi miellyttävää. Voiko tää olla Louhittaren luolan jotain lankaa? Ei, tää on Snurresta joku ehkä ulkomainen. Okei. Täällä olisi tupsutkin. Mä käytinkin tätä. Sitten on myös kummallisen harmaa. Vaikka mä tykkään tästä harmaa sävystä. Mutta hei, nythän sulla on ollut vähän semmonen sininen kausi.
Se on sininen eikä harmaa. Tämä ei ole sinertävä. Se on hieno, se on tosi hyvä. Siis noista mä nyt ymmärrän sen kinnauksen ja sitten toinen oli vähän niinku... Se oli vähän silleen erikoisen niinku pituinen tai siis toisesta suunnasta. Mutta toihan näyttää niinku aivan täysin todella hienolta. Ja tosta kun olisit kirjoittanut ohjeen, niin herra jumala se olisi hieno. Ja... Käyttöön. Tää oli pitkään mun kaapissa. Mä käytin sitä pari kertaa. Mut sit se oli vähän semmonen, niinku, että ei, että mua vaan ärsytti se siellä. Ja mä en osannut käyttää sitä. Saanko mä kokeilla? Sit se päätyi tähän laatikkoon. Saat. Mutta mä luulen, että se on vähän liian kylmänsävyinen mulle. Niin mäkin. Siis tää on aivan täydellisen sopivan kokoinenkin vielä. Ja tää on tosi kevyt, tosi miellyttävä lanka. Okei, sori, tää vähän... Mä näytän vähän hassulta kesähattu päässä ja talvihuikaulussa. Nyt se ottaa tuohon hattuun kiinni tuolla. Mut herregud, tää on ihana. Mä haluan itselleni jonkun tällaisen huivin. Tämmöstä lankaa ja tämmösen. Ehkä se ei väreiltään oo ihan mun. Mä näytän nyt tosi epäitseltäni, kun mulla on tällainen väritys. Aivan ihana. Mitä sä meinaat tälle tehdä? En mä tiedä. Mulla olisi sitä lankaa vielä toinen pyyhti. Muistaakseni. Tai ehkä kolmas. Mä en tiedä, onko tuohon mennyt 1 vai 2 pyyhtiä. Mä siirrän vähän taas tonne, että on niin kuin Ainossa tämä huomio eikä minussa. No se menee ehkä myös tuohon purettavien pinoon. Tai sitten se saattaa myös odottaa siinä, että se menee käyttöön. Tai sitten menee jonnekin. Okei. Sitten on tämmönen ikuisuuksien vanha neuletakki-aloitusprojekti asia. Mä en muista, koska sä olisit tehnyt tota. Ehkä 2 vuotta sitten viimeksi. Ahaa. Mut milloin sä oot aloittanut tän? En muista. Silloin kun me muutettiin tänne. Tää haisee vähän lampaalta. Mitä tää lanka on? Siinä on kaikenlaisia mun jämävihreitä. Osa on semmosia kirppislöytöjä, vaikka niinku ehkä tää, missä ei oo mitään. Mut sitten on 7 veljestä jämiä ja letlopin jämiä. Kaikenlaisia vihreitä, mitä mulle on kertynyt. Ja vähän ruskeatakin. Mutta mä oon tässä nyt miettinyt sitä jo pari päivää, kun mä tiesin, että se on tässä laatikossa. Että mä en ehkä halua tehdä sitä valmiiksi. Joo. Musta tuntuu, että se olisi niin kuin 6 vuotta sitten minä näkisin sinun käyttävän tätä. Tai siis niin kuin, tämähän on ehkä vähän niin kuin... Tää ei näytä enää niin sulta. Niitä aina tekee jotenkin erilaisia nykyään kuin tätä. Musta on tosi kivan näköinen. Ja musta näyttää niin kuin tosi hauskalta. Ja musta tästä voisi tulla tosi kiva pistää tähän jotkut kivat napit. Mut mä ymmärrän kyllä sua, kun sä oot tehnyt tosi erityyppisiä nyt. Joo. Niin, mietin, että kun silloin mulla ei ollut edes sillä tavalla ehkä niinku osaamista tai että mä oon vaikka niinku hihat, niin mä oon päätellyt ne. Etkä oo jättänyt. Mä en oo jättänyt niitä silmukoita mihinkään. Tai mä en tiedä mitä mä oon ajatellut tässä. Okei. Mä varmaan ajatellut, että mä päättelen ne ja sitten poimin tosta silmukat uudestaan ja sit jatkan hihat. Okei. Ja sit täällä on tämmöset raklan lisäykset, mitkä on niinku reijät. Ja se ei välttämättä ole tämmöisessä paksussa neuleessa niin se mitä halutaan, mutta se on ollut ainoa tapa, mitä mä oon osannut tehdä silloin lisäyksiä. Eli langankierto, silmukkalangankierto. Niin. Joo. Joo. Mitäs jos purat, niin meinaatko käyttää ne langat johonkin uudelleen? En aio purkaa, koska tässä on niin paljon eri langanpätkiä. Niin mä mietin, että mä voisin yrittää tätä kaupata noiden mun jämävihreiden kanssa
että jos joku haluaisi tehdä tämän loppuun. Niin. En mä tiedä, onko se liian näiden mun päättelyiden ja muiden kummallisten valintojen takia. Ja sitten täällä on jotenkin paljon tämmöisiä silmukoita, että varmaan niin pudonnut ja sitten mä oon poiminut, niin että kun tää on aina oikeeta, niin sit siinä onkin tullut nurjasilmukka. Joo. Se ei ole nyt välttämättä. Tää on tämmönen pieni hakaneulakin. Niin tää on näyttämässä niinku sivusauman merkkiä. Okei. Niin mulla on tämmönen silmukkamerkki täällä. Joo. Koska silloin mä en tiennyt mitään silmukkamerkeistäkään. Okei. Sellainen aika on ollut. Eli 6 vuotta sitten. Niin. Joo. Niin, sä oot ollut silloin niin virkkaaja vielä. Niin on. Nää on sitten sun ensimmäisiä neulomuksia. Joo. Ja mitkäs sulla on jotkut erikoiset puikotkin täällä? No on sun äidiltä saanut poikot. Okei. Okei. Joo. Entäs... Laatikkoon vai? Niin, sitä mä sanoin äsken, että mä yritän sitä jollekin kaupata. Joo, eli ei laatikkoa. Niin. Okei. Se menee tohon pois kassiin. Ja ehkä sitten nää vihreät. Näistä ehkä kivoimman väriset mä voin jättää itselleni jämälangoiksi, koska tässä on paljon vihreitä. Se on ihanan värinen. Niin ehkä niinku tämä vihreä on sellainen. Se on jotain 7 veljestä. Joo. Sitten mä mietin myös ehkä tätä. Mä en tiedä tykkääkö mä tästä varsinaisesti, mutta tässä on jotain semmoista. Koska mulla on paljon 7 veljestä jämiä. Ja tää on luultavasti mun äidiltä. Niin sellaisia nostalgiatunteita. Nostalgia, niin, joo. Mut sit ehkä niinku nää on jotakin kierrätyskeskus jämiä ehkä. Joo. Ehkä en muista. Niin nää saa mennä pois. Oliko siellä muita Sitten tässä on yksi Letlo vihreä. Mä haluaisin tehdä sen... Mä en muista mikä se on. Se semmonen paita, missä on semmosia kukkasia, Caitlin Hunterin ohje. Semmonen... Mä oon tehnyt semmosen joskus Letlopista. Niitä on jo siitä jäänyt. Niin sit mä mietin, voisiko mä käyttää tota siinä. Niin mä laitan sen nyt vielä sivuun, että jos mä laitan sen siihen. Joo. Sitten mä kaivoin tuolta pohjalta isoiden neliöitä. Tässä on tämmösiä värikkäitä, ihan perus tämmösiä neliöitä. Ja sitten tässä on tämmöstä tämmöstä liilahtavaa. Niin, tässä mulla oli joku ajatus semmoista takista, missä olisi vuorotellen tämmösiä neliöitä. Että tää on niinku tämmönen kokonaan täytetty neliö ja sitten tämmönen, missä on nää reijät. Okei. Joo. Samasta vai eri väristä? Samasta. Kaikki olisi tullut tästä. Onko sulla sitä lankaa lisää? On. Mulla on sitä paljon. Mä en muista enää mistä mä ostin sen. Muistatko mitä se on? Siinä ei lukenut. Hei, mä ostin sen joltakin, joka oli sen itse värjännyt. Okei. Jonkun niinku Saanko katsoa? Facebook-kirppiksen kautta Tampereella asuessani. Onpa kivan värinen. Ja hän ei silloin osannut sanoa enää siitä, että mitä lankaa se on ollut. Jotain villaa. Niin. Musta olisi aika ihana. Siis musta tästä tulisi niin hieno. Mikä sun tunne tästä projektista on? No, vähän hassu väri. Hassu väri. Niin. Tää on ihana väri. No, niin, toisaalta joo, mutta toisaalta... Joo, mä tykkään tästä väristä kyllä, mutta onko se mulle vähän outo? Sinulle outo. Hyvin sopisi. Ai jaa. Yritän olla... Sinulle? Se on liian vaalea minulle. Yritän olla puolueeton, mutta... Siis se ajatus, mitä sä nyt kerroit tästä, että ne olisi niinku erilaisia kaikki... Tai siis niinku... Siinä olisi 2 erilaista niitä virkattuja neliöitä. Ja villatakki siitä. Musta on hieno. Musta toi väri on hieno. Jatkoon. Mä mietin, että nää mä voisin siirtää sinne laatikkoon, missä on tätä lankaa. Joo.
Hyvä. Sitten täällä on tämmönen, mä oon joskus, kun mulla ei ollut mitään tekemistä, no yksi tämmönen ohkanen. Mä en tiedä miksi mä oon tehnyt tämmösen Se oli hauskan tuntuneen. haluksen. En mä halua, kun se on vaan yksi. Ja se ei ole ihan mun väliin. Mutta kiitos tarjouksesta. Mm. Mm. Niin, ja sitten on läjä tämmösiä eri värisiä neliöitä. Eikö toi menisi Toi tuohon? on vielä tonne. Oliko siinä vielä yksi myös? Ei, toi on eri lankaa. Se on eri. Se on Se on paksumpaa. vaan vähän samanvärinen, mutta se on Okei. vaaleampi ja se on eri. Okei. Niin. En sitten tiedä näistäkään. Että pitäisikö nää laittaa pussiin ja kierrätyskeskukseen. Koska mua ei ehkä nyt tämmönenkään. Ne on pyörinyt täällä siis tosi kauan. No pistä pois, toi oli hienompi toi toinen projekti. Nyt mulla tuli toi Pois. rehellinen mielipide. Mm. No joo. Jos ei se inspiroi, niin Ei. sä teet yhdessä illassa tommosen määrän melkein. Niin. Virkkaat tollasen määrän ja kuitenkin... Niin. Mm. Sitten seuraavana oli tää kassi, jossa aina mun reissussa ollessa, niin sä kävit tosiaan sun laatikot läpi ja täällä on pois menevät langat. Mutta jotta elämä ei olisi näin helppoa, niin minä haluan nähdä, mitä täällä on. Ja minä haluan viedä, mitä se sanotaan, siis niin kun, minä haluan viedä niin kun rusinat pullasta. Mm. Niin, silleen. Sinulla on tällainen etuoikeus. Ei, totta. Hän sä jo nappasit. Tää on tämmönen pussi, minkä mä joskus ommellut. Niin, Aino kertoi, että hän teki takista tällaisen pussin. Mm. Kerro vielä se asia, mitä kerroit. Se on mä sain joskus jostakin semmosen takin, mistä tuli keskeltä selästä, helmasta, leikattu semmonen neliönmuotoinen pala pois. Mm? Niin tää on sit ne sivut, niin mä leikkasin suoraan sit takin helmasta. Sillä se toi nappi oli siinä takissa. Ja sit tää on siitä toiselta puolelta, missä oli napin läpi. Täällä. Niin, siitä toisesta sivusta helmasta. Ja sit mä vaan ompelin siihen tommoset pisteet. Ja ompelin sen pussiksi. Siis jotenkin aivan loistavaa. Siis, Ja siinä oli valmiiksi nappi ja napin läpi ja sit tuli vähän tommonen hassumuotoinen, mutta musta tuli pitkulainen pussi. Niin. Mahtava. Ja sit mä ompelin sen takin helman, kun mä olin leikannut sen suoraksi tällä, niin ompelin sen ja sit mä myin sen takin. Niin sit se tuli käyttöön ja sillä tavalla. Siis loistavaa kekseliäisyyttä, että se niinku silleen, ne tai siis sen nappilista niinku molemmat puolet. Mm. Mä pistän sinne mun kyniä, pensseleitä. Kiitos. Täällä olisi tämmöstä 55% merinovillaa, 45% puuvillaa. Herttikaani. Niin. Mikäs se on? Wool cotton. Organic. Miten mä en näe vielä, mitä se lukee? Organic 350 wool cotton. Okei. Okay. Tää on musta ollut kivan värinen Mm-hmm. ja mua on luultavasti viehättänyt toi ajatus villasta ja puuvillasta yhdessä. Mutta nää on odottanut täällä. Mulla ei ollut mitään aavistusta, että mitä mä näistä teen silloin, kun mä oon ostanut nää. Silloin kun mä astin Tampereella, eli yli 6 vuotta sitten. 6, 7, 8 vuotta ehkä. Se on mukaan pehmeitä. Niin. Ja sit sitä on nää 5 kerää. Eli siis niin kuin 250 grammaa. Mä oon sitä näin kauan nyt säästellyt. Joo, Niin. ymmärrän. Ja mulla ei ole mitään intoa Okei. tarttua tähän, niin se saa nyt mennä pois. Joo. Ja minä en Se ei ole myöskään sinun lisesi. Ei se ole. Sitten täällä on aika monta kerää tätä Dropsin alpakka. Se oli viime syksynä tai talvella tarjouksessa, eikö se ollut? Niin oli, joo. Ja mä tilasin se silloin Menitasta. Ja mä en ollut ihan varma siitä sävystä, niin mä otin kahta. Se vetetään 2, 4, 6, 8, 9. Olisikohan sitä vielä 1? Joo, 10. Niin, tilasin kahta sävyä, koska mä en ollut ihan varma.
Ja se vaaleampi oli musta kivempi. Tää on musta vähän liian tunkkanen mulle. Tai semmonen, no en mä tiedä onko tää kahden tumma, mut tumma ja tunkkanen. Niin se toinen oli vaaleampi ja semmonen vähän heleempi. Niin tää ei tunnu musta siltä, että mä haluaisin pukeutua siihen. Okei. Mitä jos siihen yhdistetään jotain vielä heleämpää? Niin, sitä mä ajattelin ja siksi mä oon näitä säästellyt. Mut ei. Okei. Ei, mulla on paljon hienompiakin lankoja. Okei. No niin, toi on hyvä. Kun mä olin heti silleen, mulla tulee tiiäks semmonen ajatus, että vitsi, näitä voi vielä tarvita. Että tää on ehkä sit se mun sisäinen hamsteri, joka on silleen, näitä voi vielä tarvita jonakin päivänä. Oletko aivan varma? Niin, mä tiedän aina sitten. Onko? Joo. Oh my god. Niin niin, kun mä kävin niitä mun lankoja läpi, niin taas huomasin, että mulla on tosi paljon kaikkia ihania lankoja, joista mä teen paljon mieluummin kuin tästä. Vaikka mä tykkäsin tästä alpakan tuntuvasta ja mä tein siitä semmosen villankon. Niin, sä teit niissä ekoissa videoissa, ihan ensimmäisissä videoissa, mitä mä oon tehty. Joo. Mutta sä et ole vielä esitellyt. Niin. Joo. Niin ne menee pois. Okei. Mäkään en halua niitä, koska ne on liian vaaleita mulle. Ainoille liian tummia, mulle liian vaaleita. Niin. Ja sit 2 tämmöstä. Tää on musta ihan kiva väri. Tää on kanssa sama alpakka lankaa, mitä mä otin silloin. Että se olisi ehkä tän kaveriksi johonkin projektiin, mutta ei. Onko sulla vaan niitä 2? On. Okei. Sitten mulla tulee tässä nyt tämmösiä ajatuksia, että no tästä voisi tehdä lapasia. Tai että semmoisen se sopis. Kirjonen ole. Niin. Tai ihan yksittäinkin. Ei. Mä päätin jo. Okei, joo. Mä en nyt aio. Joo. Selvä. Tai siis Selvä. mulla on vielä se vara ehkä, mutta ei. Mulla on siihenkin mulla on parempia lankoja. Joo. Sitten tää oli jostakin, no olisikohan tää ollut Pirtin Kehräämön. Alesta? Niin Oliko? oli, joo. Ostin sieltä 4 eri väristä tämmöstä. Ja tää en pidä. Siis minkä värinen? Tää on niinku vaalean ruskea. Joo, mulla tuli sit meidän semmonen Fatserin sinisen niinku maitosuklaan ruskea. Kuitenkin vähän vaaleampi kuin ihan se suklaa mun mielestä. Niin. Mut joo, siis maitosuklaa. Joo. Ja sit tässä on toinen ruskea. Mä en tiedä miksi mä oon ostanut ruskeen sukkalangan. Mulla on ollut joku ajatus. Mut ei mulla ole sitä ajatusta enää. No niin, okei. Niin. Pois vaan. Ruskea ei oo yhtään mun väri. Mä en tykkää jotenkin ruskeista yhtään. No, mulla on ollut joku semmonen ruskea. Tässä on taas yksi. Siis sen sä ostit ihan vähän aikaa sitten. Niin ostin, koska mulla on ollut joku ruskea innostus viime aikoina. Ja sit tästä ihmettelin sua, että miksi sä ruskeita ostat, niin, voi hyvä kun ihme. mun tekis mieli semmoista niin kuin sinistä tai semmoista petroolin sinistä tai jotain semmoista yhdistää ruskeeseen. Mut tää ei oo hyvän sävyinen ruskea. Tää on jotenkin vihertävä ja kellertävä ja... Niin. Joo, se on kierrätyskeskuksesta. Niin. Ei tiedetä mitä se on, se on maksanut 3 euroa. Joo. Niin en pidä. Okei. Ja sit tässä on tämmöset... Nää on sitä Eldurin lankaa, mistä mä tein ne sukat just. Niin siitä jäi tasan puolet. Ja mä ajattelin, että joku muu saisi ehkä niistä vielä sukat. 1 sukka per. Siis tää on niin ihanaa, Herran Jumala. Mm. Ei siis mulle, mutta... Mä ajattelin, että mä en jaksa tehdä toisia samanlaisia sukkia. Niin. Ja sit tää on mun mielestä liian ohutta myös mulle. Okei, joo. Okei, no siis joo, näähän sä voisit myydä. Niin joku saisi tästä sukat. Joo. Se oli sävy, mikä se oli, huurre? Eiku tähdenlento? Huurre. Tähdenlento oli se, mä laitoin siihen kaveriksi Novitan, mitä se on? Tuulimuhairi siihen, Joo. niihin sukkiin Joo, niin kanssa. sen sävy oli tähdenlento. Ja toi oli huurre. Joo, se oli Lurianan huurre. Vihreä homma. Tää on tätä Onion lankaa. Union, oliko se hamppu ja mitäs muuta siinä oli? Hamppupuuvilla modaali. Mitä on modaali? Saanko mä kokeilla vähän sitä? Mä oon tehnyt näistä sukat eri värisenä. Okei. Ja Onpa jännä. tästä väristä mä oon tehnyt hatun, pirkannut siis joskus. Ja siksi mä oon kerinyt tää kerran kaksinkertaisena sitä.
Mutta mä muistaakseni sen hatun myynyt jossakin kirppiksellä. Paljonko sulla tätä on? Nämä 2. Nämä 2. Okei. Voisiko tästä tehdä jonkun pienen laukun? Vois. Haluatko? En minä halua, kiitos. Mutta sinä voisit tehdä pienen laukun. Ei. Okay. Ei. Pois. Sitten meillä on tällaista. Arezzo. Mikä on Arezzo? New Arezzo. Se on jerttikaani ja se on lankamaailmasta. Sen muistan nähneeni siellä. Joo, sinä toit minulle, kun minä pyysin tiettyä langansävyä, koska mulla oli projekti, mihin mä tarvitsin lisää lankaa. Mutta sitten mä olin mennyt muuttamaan tämän värin. Mulla ei tässä nyt verrata sitä. Mut se on sama niinku väri. Onko se jopa niinku sama värinumero tai jotenkin. Mutta se on ihan eri värinen kuin siinä vanhassa. Miten sun sille projektille kävi? Saanko mä vähän hypistää? Se on tuolla mun toisessa laatikossa kesken. Tää tuntuu ihanalta tää lanka. Siis aivan ihanalta. Siis tää on vähän laventelinen, mutta se ei ihan toistu tässä on sama homma kuin tässä. Ja niin, se on vähän semmonen tunkkainen, semmonen tummempi. Niin, nämä on tosi saman väriset. No tää on kiiltevämpi tää, niin sit se mut. No joo. Ja musta tuntuu, että mä hukun tämmöiseen väriin. No ehkä joo, en mä tiedä. Mä tiedän. En mä osaa selittää sitä nyt siis. Niin, kun tää on musta aivan ihana väri. Tää ei oo yhtään mullekaan, mut siis tämähän olisi niinku... Siis värinä on aivan ihana. Eikä tää silleen niinku oo semmonen tunkkainen, mut sit jotenkin mä ymmärrän sua silleen, että sä ajattelet, että se tekee sustakin niinku jotenkin harmaamman. Että se pitäisi olla jotenkin Tykkään siitä väristä kyllä, elempi. mutta mä en halua pukeutua siihen. Niin, joo. No sitä mä vähän tuolla kuikuilin. Tai joku sukkalanka. Ei hajuukaan mikä. Tää on alkanut purkautua tämän kerran. Se näyttää ihanalta. Sinä saat sen. En tiedä mitä se on, mutta se on ihanan tumma ja se on hyvin ohutta ja siinä on vähän tuollaista, ihan kun se olisi pikkasen tämmösiä tummempia kohtia. En tiedä, mut kiitos! Mä heti käännän selkäni sulla silleen, että kiitos! Joo, noniin, tes. Täällä on tämmönen homma. Tämä ostin muistaakseni viimeksenä tämän langan. Tää oli Katian joku. Tää näyttää tosi kivalta tää väri. Mä muistan, tää oli semmonen, onks tää, ei oo pallo ollut? Ei, tää oli tämmönen kerä. Tää on isompi vaan. Ja näitä oli 2 kerää. Ja mulla on siihen mennyt jo. Tässä on nyt 1,5. Ja mä tulin siihen tulokseen, että se ei riitä mihinkään. Siis onks tää paita? Hame? Huivi. Huivi? Tai ehkä mä oon ajatellut huivia. Vähän tommonen röyhelöinen huivi. Okei. Siis se on ihana värinen, se on kesäväri. Kesäväri sulle. Niin, mutta ei tuu. Ei oo. Ei Eikä tuu. Niin, purku ja pois. Purkuja pois. Okei. Tää on ihan sun värinen. Mä vähän tätä mietin. Okei. Tää on ohutta, siis herran jumala. Tässä olisi toinen keltainen. Tää on vähän tämmönen kirkkaampi. Siis mitä? Mä tykkään tän sävyisestä, mutta mä en tiedä sitä, että sopiiko se mulle. Koska just puhuin mun äidin kanssa, kun oltiin lankakaupoilla, että keltainen ei sille ehkä sovi mulle. Et esimerkiksi mun mielestä tällainen keltainen ei sovi mulle. Tollanen sopii. Sopiiko? Joo. No tästä mä tykkään. Tää on mulle liian jotenkin kylmä. Mut siis herra jumala, tää on ohutta tämä. Siis tää on niinku, ehkä kuin tää hammaslankaa. No ei nyt sentään, mä vähän liettelen. Täällä on vielä tämmönen. Tääkin on tosi ohutta. Se on vielä ohuempi. Niin. Mut mä en oikein tiedä mitä tää on. Tää tuntuu karhealta niinku villa, mut sit mä oon ajatellut kuitenkin, että se olisi pellavaa. Ehkä siinä on... Heti mä oon hypistelemästä. Niin. En mä tiedä mitä tää on. Mistä sä oot ostanut nää? Mitä nää on? Kierrätyskeskuksesta. Ne oli vaan semmosena lippuna. Siinä oli siis se ja tää oli vyyhdillä, että mä oon ne kerinyt. Ja sit tää oli tämmösenä. Onko tää pelkkää pellavaa vai onko tässä jotain hamppuusees, kun tää on karhea? En mä tiedä. Koska Niin. siinä ei lukenut mitään. Mä oon vaan ajatellut, että se on pellava.
Tää pellava on kyllä tosi tämmöstä kiiltävää. Nää sopis jos nyt yhteen. on pellavaa. Nää sopis yhteen. Kyllä. Miksi sinä luovut tästä? En ole keksinyt sille käyttöä. Joku päivä voit vielä tarvita sitä. Ei. Okei. No jos mä otan tän. Mm-hmm. Siis mulla ei oo hajuakaan, mitä mä tämmöisessä tekisin, mut se on joku mun sisäinen hamster, joka on silleen, hän on hienon värinen. Minä otan. Kiitos. Sitten täällä on ihan aika monta tämmöstä kerää. Mistäköhän tää pää tulee nyt? Tämmöstä cotton-lyks. Mä tästä virkkasin jo laukun. Mm-hmm. Ja tää on kivan tuntusta, kivan pehmeitä, kivan paksua. Tää on paksu. Ja ihan kivan väristäkin, mut kuitenkin sit vähän liian kirkkaan väristä. Ai niin, että sä pukeutuisit siihen. Niin. Kun tätä olisi kyllä tosi paljon. Mut tää oli jo kerran mun poistopinossa, mut sit mä aloin virkkaa sitä laukkua, niin sit mä otin ne takaisin. Mutta nyt ei. Joo, sä oot sanonut ne mun äidiltä. Joo. Ja myytiin edelleen Karnaluksissa, kun me oltiin siellä, mutta se oli vähän modernimpi se vyyhti. Tai siis se vyöte siis. Okei. Siinä oli ainoa viimeinen lankalaatikko keskeneräisiä ja valmistuneita projekteja, jotka päätyvät minne päätyvät ja poistoon. Oletko tyytyväinen nyt tähän sun läpikäyntiin? Tai siis tähän, että oot tätä... Joo. Uutta. Koska siellä on edelleen tosi paljon lankaa ja mä haluaisin ehtiä neulomaan niistä kaikista, koska siellä on tosi ihania lankoja. Mutta Katoitko sen Annin video siitä lankavarastosta? joo. Niin sä katsoit sen Annin videoa ja sitten sen mun höpöttelyn. Sä kuulit kyllä, mutta mä osa jutusta mä leikkasin poiskin. Mitä mieltä sä oot tästä niin lankavarastoasiasta? Onko sulla niin sopivasti lankaa vai liian paljon vai? Mulla on ehkä vähän liikaa mun makuun, mutta nyt tän läpikäymisen jälkeen niin suurin osa on sellaista, mistä mä tykkään tosi paljon. Ja no on siellä jonkun verran semmosia epämääräisiä jämälankoja, mutta sitten taas mä tykkään myös jämälankoista, kun sit voi miettiä, että mitä niistä vielä sais. Ja me saatiin mun äidiltä, tai siis no se oli periaatteessa siis se oli mun synttärilahja, mutta siis me saimme sen kirjan, sen Veera Jussilan jämälanka-kekkerit, eikö se ollut sen niminen kirja? Joo. Niin sekin saatiin, niin kiinnostavaa. Toisaalta mä en haluaisi, että mulla olisi hirveästi lankaa, mutta sitten taas musta tuntuu hyvältä, että mulla on varastossa, jos mulla tulee jonkun inspiraatio, niin sit ei tarvi lähteä etsimään tai tilaamaan. Mä en oikein tykkää tilata lankoja, kun sitten ei ole varmaan niistä väreistä ja sillä tavalla. Tuntumasta. Niin. Kyllä. Mutta se on ihan hyvä, että tekee tällaisen niinku, vähän tämmöstä niinku, en mä tiedä, puhdistusta tai tälleen niinku, käy läpi niitä. Että mun tekis mieli itekin nyt vähän tehdä nyt, kun Anni puhuu siitä ja sitten kun sä oot täällä katsellut näitä läpi ja sit kun on just nähnyt teidän ihania kaikkia juttuja, että on kuullut teidän ajatuksia ja kiitos kaikista kommenteista. Me ollaan oltu ihan suunnattoman onnellisia kaikista kommenteista ja ollaan luettu jokainen ja pyritään vastaamaan jokaiseen kommenttiin, niin kiitos niistä. Niin myös niin ollut kiinnostavaa nähdä muiden lankavarastoja ja kuulla niistä. Ja sit mullakin on vähän iskenyt sellainen inspiraatio, että pitäisikö mun kuitenkin vähän katsoa, että kun mulla on niitä muutamia hutiostoksia, niin ehkä voisin vähän tässä käydä niitä läpi. Vähän mulla jäi vielä sillä tavalla, että kun mulla on ollut lajiteltuna ne sillä että puupilalangat on yhdessä ja nyt huomat villat on yhdessä ja paksummat villat toisessa ja mohairit yhdessä ja sillä tavalla, niin sit, kun mä kävin niitä yksi laatikko kerrallaan, niin sit mä laitoin aina ne paikalleensa, niin sit
löytyi muutama vyyhti, jotka oli ihan väärässä paikassa. Niin joo. Niin ne nyt jäi sit, koska mä olin vaan sit jossakin, kun mä olin saanut jonkun valmiiksi, niin mä olin vaan lykännyt ne johonkin laatikkoon, mikä sattui olemaan käsillä. Joo. Niin ne jäi nyt edelleen väärään paikkaan. Mut mulla oli semmoinen tunne, että mä haluaisin levittää ne kaikki ja järjestää ne uudestaan. Joo. Ymmärrän. Mut sit mulla ei silloin ollut aikaa ja energiaa ja jaksamista muuta kuin siihen yksi laatikko kerrallaan. Ja Joo. ehkä sit seuraava, jos jaksan. Joo. Mut sehän on sit silleen, että sä oot jokaisen käynyt läpi ja sä tiedät, mitä missäkin laatikossa on, ja sit se on helpompaa järjestely sen jälkeen. Niin. Kyllä. Ja sit just oli niin kuin Annin videolla oli erilaisia juttuja, ja sit toisen Annin Malvinan puikolla oli toisenlaista juttuja, just esimerkiksi siitä niin kuin esille laitosta. Sullahan on ollut niin kuin lankoja esillä. Sulla on semmoinen pieni lokerikko, missä on lankoja silleen hauskasti. Joo, mulla oli semmosessa, se oli siis CD-hylly. Katarina oli ihan kauhuissaan, kun mä ostin sen jostain. Niin olinkin, mikä tämä Torri.fistä, on? että mitä sä kannat tänne. Mutta se oli semmonen korkeapuinen CD-hylly, semmonen tylsä ruskea, minkä mä maalasin vihreäksi. Ja sit mulla oli niissä lokeroista mulla oli lankoja. Mut nyt se on vähän lipsunut kirjahyllyksi takaisin, koska se on vähän niinku pölyttyy siinä ja mut siinä on ollut nyt semmosia vyyhtejä, mitkä on matkalla niinku siihen laatikkoon, mihin ne kuuluu. Ja. Tai sitten, että mihin mä haluaisin tarttua tässä seuraavaksi, mutta että mä en ole keksinyt, mutta että mä oon siinä, että mä voin katsella niitä ja miettiä. Ja sit mulla on ollut myös lasipurkeissa, mutta lasipurkeissa on tällä hetkellä mun kehräysvilloja. Joo. Ne on musta ihanat semmoiset herkullisen väriset purkit. Se on niinku, siinä on pääasiassa muita, siinä kirjahyllyssä, jonka päällä ne lasipurkit on, siinä on pääasiassa mun kirjoja. Ja sit se on semmoiset herkulliset purkit siellä ylhäällä, niin se on tosi kiva. Mä haluaisin kanssa ehkä laittaa lasipurkkeihin. Meillä ei oikein ole tilaa laittaa minkään netisti esille lankoja. Ja sitten toisekseen myös se pölyttyminen ja se, että mä pelkään ihan sikana ötököitä. Ja mä pelkään sitä, että ne nukujaantuu ja menee huonoksi, kun olen käyttänyt niihin paljon rahaa ja mä tykkään niistä ihan sikana. Niin sitten jotenkin, että pitää olla... No, siihen ne päästiin, että sen ratkaisuun olen päätynyt. Niin. Musta olisi tosi ihanaa, kun mä oon nähnyt esimerkiksi Silmukkavirran ja Siirin silmukat, niin heidän semmoset todella kauniit lankakaapit, niin mä haluaisin jonkun sellaisen. Ja sit mä tykkäisin ehkä, että se olisi joku semmonen... No vitriini kuulostaa tosi viralliselta, mutta semmonen lasioovellinen, eli siis vitriini. Semmonen, ehkä, en tiedä onko vanhaa ja lasista, mutta siis miten sen ottaisi, mutta semmonen, mistä näkisi niitä. Mä tykkäisin järjestää kaikki herkuimmat langat sellaiseen. Ja että jos ne pysyisi siellä sit niinku, järjestyksessä ja ehkä pölyttömämpinä. Niin se olisi tosi ihana. Kyllä. Tää ehkä nyt on tuolla vähän tämmöisessä kaauksessakin jopa muut silleen, että mihin vaan mahtuu. Ja koska mullakin oli just yritys siihen, että on jäämälangat yhdessä laatikossa ja puuvillalangat yhdessä laatikossa ja sit just ne mun vääräyslangat yhdessä laatikossa tälleen. Semmosia juttuja. Kertokaa kommenteissa ajatuksianne ja siitä, että mitä mieltä olitte tästä tämmöisestä laatikon tonginta videosta. Musta ei tuli hauskaa, että tuli ajatus tällaisia extempore ja silleen, mutta kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavan videon parissa. Aina ollaan paljon valmistuneita. Siis mä olin reissussa, niin Aino vaan neulo täällä. Otti mun äidin koiran mukaansa ja he menivät tuohon pihalle istumaan ja näin vaan videoita, tai siis pääasiassa kuvia, kun Ainolla nää valmistuu. Tää valmistuu. Mä viimeistelin tän. Sitten mä oon vaan silleen. Siinä oli paljon semmosia, mitkä on odottanut, niin että sukasta puuttuu vähän jalkaterää ja kantapäätä ja niin, ja yksi huivi oli päättelemättä ja sellaisia, mutta Niitä seuraavassa videossa ehkä. Ehkä reissuvideo tulee sitä ennen, mutta katsotaan. Ja yes. Ja onko ensi viikonloppuna jo neulafestarit? Joo, viikon päästä. Noniin. Siellä siis näemme.
perjantaina, lauantaina. Moikka! Eka. Nää on pois. Nää kuidut. No herra jumala, mä täytyy säästää täältä tai jemmaa. Tämä on hieno. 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 Hän vasta hieno onkin. Tämä on hieno. Tääkin on hieno. Toikin on hieno. Tääkin viehättää mua, vaikka se on havaalee. Nää ei ehkä niinkään. Oh my god. Hän varsinkin. No, valitettavasti sinua minä en halua. Enkä ehkä sinuakaan. Enkä ehkä sinua. Musta. Tämä hieno. Eikä noista ehkä mikään. Mut miten tämäkin on voinut mennä pois? Oh my god. No, minä pelastin nämä, vaikka mä en olekaan kehrätä. Mutta ehkä jonakin päivänä. Ja tämmönen on kanssa menossa pois. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Mut joo. Hei.